Heippa taas kaikille siellä kotisoluissa. Jatketaan tänään tuosta aiheesta Isä itse rakastaa sinua. Silloin edellisellä kerralla puhuin siitä, että sinun arvosi mitataan Jeesuksen veren arvolla ja että Isä itse rakastaa sinua sen tähden juuri sellaisena kuin olet ja hän arvostaa sinua ainutkertaisena yksilönä. Ja vähän tästä samasta aiheesta nyt sitten tänään haluaisin puhua lisää ja oikeastaan tämän kertainen otsikko voisi olla, että olet Jumalan rakkauden ainutlaatuinen kohde ja kanava. Mutta luetaan taas tähän alkuun yksi Raamatun jae ja se löytyy tuolta toisesta korintolaiskirjeestä luvusta 3 jakeesta 18. Mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Tai sitten niin kuin tämä meidän uudempi Evolut-kirkkokäännös sanoo, tämän saa aikaan Herra, joka on henki. Eli tuon muutoksen kirkkaudesta kirkkauteen, Jeesuksen kuvan kaltaisuuteen, sitä muutosta saa aikaan Jumala itse sanansa ja henkensä kautta. Jumala toimii koko ajan yhtä aikaa sekä sinussa että sinun kauttasi. Mä luulen, että monella meistä on ollut näitä tällaisia ajatuksia, että voi että mä haluaisin olla vielä enemmän Jumalan rakkauden ja armon työn välikappaleena, mutta kun minusta tuntuu, että mulla on tällaisia asioita elämässä, mutta kun minusta tuntuu, että mä en ole päässyt vielä ehkä tarpeeksi pitkälle, mutta tätä ja kaikki sellaisia muttia, jotka on niin kuin sieltä omasta itsestä lähtöisin. Mutta totuus on se, että Jumala haluaa ja kykenee ja on todella innokas toimimaan sinussa ja sinun kauttasi koko ajan. Että hän ei ikään kuin laita aina toista toimintaansa vähän niin kuin lepäämään siksi aikaa, että hän saisi toista mukaan. Ei, vaan hän haluaa tuota oman läsnäolonsa esille tuomista koko ajan harjoittaa sinun elämässäsi ja sun elämäsi kautta. Sinussa itsessäsi ja sinun elämäsi kautta toisissa ihmisissä. Me ajatellaan myöskin monta kertaa näin, että kun meillä on tällaisia heikkouksia, me tunnetaan omat vahvuutemme, me tunnetaan omat heikkoutemme ja kyllä sitten tuo sielunvihollinen on myös taitava siinä suhteessa, että niitä meidän heikkouksia hän haluaa jatkuvasti meille muistutella. Mutta kiitos Herralle siitä, että meidän taivaallinen Isä kyllä tietää, minkälaista tekoa me olemme ja hän tuntee meitä ihan läpikotaisin. Hän tietää sun vahvuudet, hän tietää sun heikkoudet. Ja hän pystyy ja kykenee toimimaan sinussa ja sinun kauttasi kaikkien näiden heikkouksien ja vahvuuksien keskellä huolimatta heikkouksista ja myöskin olematta riippuvainen niistä vahvuuksista. Isä itse haluaa toimia ja vaikuttaa sinun kauttasi. Niitä heikkouksia, joita meillä voi elämässä olla ja joita meillä kaikilla on, onko ne sitten jotain helmasyntejä, niin sanottuja helmasyntejä, asioita, joihin me uudestaan helposti lankeamme, onko ne ehkä jotain huonoja tapoja, onko ne ehkä jotain riippuvuuksia, onko ne ehkä jotain luonteen heikkouksia, mistä ikinä onkaan sitten kysymys. Näihin tällaisiin Herra haluaa tuoda muuttavaa voimaansa Jumalan sanan ja pyhän henkensä kautta. Hän haluaa näitä asioita karsia ja hän haluaa näitä asioita muuttaa niin, että ne heikkoudet eivät enää olisikaan heikkouksia, niitä ei enää ole tai sitten ne on muuttunut vahvuuksiksi. Niitä meidän vahvuuksia, mitä meillä elämässä on, Jumala on jokaiselle antanut erilaisia lahjoja. Meillä kaikilla on jotain lahjoja, lahjakkuuksia, joka ikisellä ihmisellä Jumala on niitä antanut. Ja näitä meidän vahvoja puolia Jumala haluaa entisestään meidän elämässämme vahvistaa. Ja koko ajan hän myöskin on kykenevä toimimaan meidän elämämme kautta toisia ihmisiä kohtaan. On myös aivan mahtavaa tietää se, että meitä ei mikään voi erottaa Jumalan rakkaudesta.
että kun Jeesus on vuodattanut oman verensä, antanut oman henkensä ja tehnyt meistä vanhurskaita Jumalan edessä, siihen myöskin liittyy tuo lupaus, jonka Isä on antanut, että meitä ei mikään voi erottaa hänen rakkaudestansa. Ei mikään eikä kukaan. Ei synti, ei heikkoudet, ei vahvuudet, ei kukaan ihminen, ei mikään henkivalta. Mikään ei voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta. Jumalan ei myöskään tarvitse odottaa sitä, että sinä olisit jollain tavalla täydellinen tässä elämässä ennen kuin hän voi sinun kauttansa toimia. Jos hän joutuisi sitä odottamaan, niin hän ei olisi koskaan voinut kenenkään ihmisen kautta toimia. Sen jälkeen, kun Jeesus siirtyi taivaaseen Isän tykö, niin Isä ei olisi voinut enää toimia kenenkään ihmisen kautta, koska on ollut ainoastaan yksi täydellinen, hän on Jeesus Kristus. Mutta kiitos Herralle siitä, että se hänen täydellisyytensä luetaan sinun hyväksesi. Sinun ei tarvitse olla täydellinen, jotta Jumala voi sinun kauttasi toimia, tai jotta Jumala voisi rukousvastauksia sinulle antaa. Ei, koska Jeesuksen täydellisyys on luettu sinun hyväksesi. Isä näkee sinut Jeesuksessa Kristuksessa yhtä täydellisenä kuin mitä hän näkee Jeesuksen itsensä. Eli tässä suhteessa me voidaan olla täysin vapaita kaikesta suorittamisen pakosta, kaikesta yrittämisen pakosta, kaikista näistä mutta-asioista, joista mä tuossa alussa puhuin. Koska kaikki perustuu siihen, mitä Jeesus on tehnyt. Kaikki perustuu Isän rakkauteen, josta meitä ei voi erottaa. Ja kaikki perustuu siihen, että hän todellakin haluamalla haluaa vaikuttaa sinun elämässäsi ja vaikuttaa sinun elämäsi kautta. Koska Jumalan silmissä sinun elämäsi tarkoitus on olla Jumalan rakkauden ainutlaatuinen, ainutkertainen kohde ja ainutlaatuinen ja ainutkertainen kanava, missä ikinä elät, missä ikinä liikut. Ja Isä itse rakastaa sinua juuri sellaisena kuin olet. Kiitos Herralle tästä totuudesta. Ja seuraavalla kerralla taas sitten jatketaan tästä aiheesta. Isä itse rakastaa sinua, mutta nyt oikein siunattua soluillan jatkoa siellä, missä ikinä olettekaan koolla. Olkaa siunattuja.